Find the objective. Mennään vaan suoraan, mä nattaa. Search and destroy. Destroy the objective. We have the bomb. Vilkuinen tänne. Ai vittu, kun se tuli sille. Lähti päkki. Just näki siltä Vollranista, kun se tuli. We have the bomb. The bomb has been planted. Siinä tossa ei muuten tarvii hypätä sitten. Tää aina on tippunut, kun mä oon hypännyt tosta. Mä oon juossu vaan siitä suoraan. Search and destroy. Se on sama. Defend the objective. Mä voin ihan periaatteessa kääntyä vaan ympäri ja ottaa ne jos mä... It's all up to you now. I'm counting on you. Time's almost up. Enemy bomb planted at A. You failed this round. Turn it around on the next one. 4 ei riittänyt. Search and destroy. Destroy the objective. We have the bomb. Time's almost up. Mä tulen vielä selkään kohta. Tukan.
dominated this round. Keep it up for the next. Search and destroy. Defend the objective. We're winning. Keep it up in the following round. Wait. Search and destroy. Tää on nopea tää. We have the bomb. Sulle kaks heikkoa siltä heti. You failed this round. Turn it around on the next one. Search and destroy. Defend the objective. Last man standing. Fight strong. Fight smart. We're losing. Cleaning up in the next round. Search and destroy. Destroy the objective. We have the bomb. Time's almost up. The bomb has been planted. We're winning. Keep it up in the following round. Mätä pois. Just tosta. Mä just tulin ohjaamille, niin se juosaa mun esti. Kodi ajoitus. Search and destroy. Defend the objective. Ei puli on tyhjä. Mä menen suoraan sinne A. A-puolella on. Varmaan tuli vuoroon. Tippu alas. Ei, missä se Wolfruna? Se Wolfruna, että... Saatana.
tiennyt, että tuollakin on tuollaista. Hyppäs vaan tonne rotkoon, niin tossa on meneekin. En oo kattonut niitä korvaa.